Oikein loistavaa päivää juuri sinulle siellä arvon katselle. Tervetuloa Merkkarin pelailujen pariin. Mun nimi on Merkuri ja tänään pelaillaan pitkästä aikaa Death Strandingia. Viime kerralla me päästiin tänne Portnot Cityin, eikö vain? Kyllä. Eli meillä olisi tarkoitus ylittää tuo jonkunnäköinen vesistö. Ja ainoa, kenen kanssa me tätä pystymme. Mikä tässä oli Juu? En muista. Ainoa, kenen kanssa me pystytään tuo tekemään, on siis Fragile. Hän meille tarjosi alustansa siihen matkaan. Päästään niin sanotusti tämän pelin vähän sinne pääalueelle. Tämä pikkasen sellainen tutoriaalialue on ehkä ollut, niin kiva päästä vähän niin sinne todelliseen seikkailuun. Mutta ennen sitä kuitenkin täytyy. Norma, näytä. Sieltä löytyy. Ai että. Pitkästä aikaa meidän figuurit. T oli Zoom. Sen takia me otettiin tää, että mä tiedän, että T on Zoom. Ja mun mielestä me voitaisiin pidemmittä puhetta varmaan lähteä onko meillä täällä niinku terminaalissa vai pitääkö meidän poistua? Tuntuu, että me ehkä joudutaan. Joo, head for the harbor, eli satamaan lähdetään. Viimeksi meillä oli aika eeppiset valastaistelut. Se oli jakson nimi, kun oli Moby Dick. Ja, tai Dickit tavallaan. Niitä on niin kuin, oli useampia. Se oli se. Se oli se huumori siitä. Mut hei, Bibi! Nähdäänkö me Mats? Pitkästäkään Mats. Mats, shh. Brought you an astronaut. Luden. Mankind can go anywhere. Even out of space. You'll be out of there in no time. And the second all this is over, I'm gonna take you wherever you wanna go. Viheltelispä Mats aina tolleen kivasti. Musta tuntuu, että me ei välttämättä tuo pyörää kyllä tarvita. Eikö tää, se on sitä paitsi Benjamin. Me tarvitaan oma moottoripyörä. Mä en voi ruveta Benjamin Hancockin pyörällä ajeleen täällä ympäriinsä. No mä katson nopeeta, että onko meillä suoraan silleen niin kuin... Siis joo, meillä on suoraan siinä. Ehkä mennään tuota pyörällä. Mitä meillä on muuten repussa? Siis meillä on hirveä määrä kaikenlaista kamaa. Tarvitaanko me näin paljon kamaa? Mun mielestä meillä pitäisi olla aika paljon sellaista niin kuin... Myös. Bloodpackeja. Sitten on totta kai näitä mun kakkakranaatteja mukana kanssa. Bloodpackeja, lisää bloodpackeja. Onko kaikki täynnä? On. Climbing anchori. Lisää bloodpackeja. Tuo on about tyhjä. Musta tuntuu, että me voidaan nämä tyhjät melkein tyhjät. Tuossa on 350 toki. Me voidaan ne melkein recycle. Ja me voidaan nää kengät mun mielestä ehkä recycle myös. Yes. Ja sit joku nappi. Paina jotain nappia. Miten tää toimitaan? Klikataan tuota. Kyllä. Recycle. Ja. Meillä on... Joo. Siellä on 5 kappaletta ja siellä on 5 kappaletta. Mun mielestä me näitä granaatteja kyllä ehkä tarvitaan ihan näin paljon tässä. Ja. Me nuo bloodpackit voidaan heittää. Voidaan heittää tonne meidän konteineriin. Joo. Eikö se ole varma? Me tarvitaan kengät toki. Kengät tehdä itselle. Me voidaan nyt tässä nopeavaa. Uudet mono. Pitkä ollut kyllä himo. Himo Death Stranding. Ei vähän sillä niinku kutkutellut tuolla kivasti. Thank you. Kuitenkinhan se on niin kiva peli. Kiva peli pelata ja ehkä kans vähän sellainen, että kun on kertaalleen tosiaan vetänyt tämän läpi, niin tavallaan vähän niin kuin tietää ja ehkä osaa sitten käsitellä ja ajatella vähän toisella tapaa. Mehän jostain, tämä Bridge Boots. Mä muistelisin, että eikö ollut jonkunnäköinen, jostain aseesta jossain vaiheessa puhetta. Equip. Onko täällä se Equip? Carrying Pack? Ei. Ei. Joo, jalkoihin vaan. Uudet kengät jalkoihin. Yes. Ja confirm. Mä mietin, että pitäisikö meidän... Miten tää tautui näin? Auto arrange. Mietin bloodpacki. Sä saat mennä...
utility pouchiin. Blood bagi saa mennä utility pouchiin. Yes. Vähän kevenee tuo. Jossain vaiheessa tosiaan tulee, niin tulee mahdollisuus lyödä tota noin, niin tai kustomuuta tää reppuu pikkasen, niin sinne saa just niin grenade pouncheja, niin tavallaan nää saa pois näistä laatikoista ja saa ne granaatit siinä, se helpottaa elämää aika paljon. Voisko mä heitän sut tohon tulrekkiin? Mun mielestä se näyttää hyvältä, että se tikas on siinä. Mitäs mä nyt on auto arrange, mitä se tekee? Se tekee näin, se tekee tosi, tosi typerän näköisesti. Mä en ikinä oikein digannut tosta, että se laittaa ne tota noin, niin ehkä me heitetään no selkään vaan kaikki. Aina ahistaa tuolta, kun on tuolla selästä. Tai ei siis tolleen niinku käsissä tuolla. Joo, tällä lähdetään. Se on ihan kivan näköinen. Ihan kivan näköinen kokonaisuus. Ei ole niin hirveän massiivinen. Sitten lähdetään eteenpäin. Mikä tuossa muuten oli? Hei, hetkinen. Mä otan tuon C-stä sanoi jotain. Enter awesome, enter private room. Cargomenu. Okei, okay, dispose of vehicle. Joo. Selvä. Koska edelleen mä tossa vähän kattelin, mihin viimeksi ollaan jääty, ja silloin oli puhuttu just Cyberpunkin julkaisusta ja siitä, että tähän oli saatu tota, sen pitkälle se matka. Matka kestän. Tähän oli saatu Cyberpunkin tällaisia, ensin tuohon prätkään, vähän sellaisia dekaaleja, ja sama sitten Sam Bridgesille naamaan, sellaisia biottisia, tai niinku, no niin. Oh god. Mielestäni on hirveän hyvä, että täällä Portsitissa on tilanne tää jostain syystä. Minkä ihmeen takia sitä mä en tiedä. Jaha. Ollaanko me tavattu muuten vielä? Ollaan ohimennen tavattu. The name's Higgs. Troy Baker. The particle of God that permeates all existence. Ah, so it was you that dragged him into all this. Bloodied but unvowed. What's that? Bridget Strand is dead. America's last president dead and burned. And now the girl's been chosen to take mommy's place. Kaikki tää pelkästään haistamalla. Well, that won't wash. She's not cut out for politics, is she? Oh, but don't worry. I'll find her. And I'll keep her real safe. Tykkään, kun tämä skanneri ihan tärisee. I've come to understand the truth of the Death Stranding. Oh, there's so much you people don't know. The girl, for instance. She's not like you or me. Dooms ain't her thing. She's more into destruction on a worldwide scale. An extinction entity. Oh, it's so hard to form connections when you can't shake hands. Fortunately, I've got a good connection to the other side. Now you, you're no bridge. But me, I'm bound to all of it. This world, that world, and our sweet little angel of death.
You're on the menu. All it'll take is one itty-bitty void out to blow us all to kingdom come. So how about it? Aren't you getting tired of the grind? Isn't this what you've been waiting for this whole time? A game over. Aika metatason juttu, kuitenkin ollaan videopelissä, se game over on todellinen juttu. En muista suoraan, että jouduttiin pomotaisteluun saman tien. Onko meillä... Heads up, Sam. Joo. According to our damage assessments, it would only take a single void out to total Fort Knot City. Toivotaan, ettei saada sellaista aikaiseksi. A single ET allowed to make contact with a civilian would be enough. We can't let that happen. You've got to deal with that BT right. Meitsi hoitaa. Se ei hirveän paljon ottaa damakea kyllä tuosta, mutta tota noin, ei se väli. Ei se väli. Kuten viimeksi taisin sanoa, niin työkalut kyllä paranee. Työkalut kyllä paranee tässä niin kun... Oh, nice. Matkan varrella, mutta tää alku varsinkin, kun joutuu näillä... Se nyt ei ollut siellä vähänkään. Pelkillä granaateilla pelaamaan, niin tää on vähän tällaista hidasta ja tuskasta, mutta... Napataan sekin mukaan. Okei, nyt meidän täytyy varmasti vaihtaa talo. Ei päästy ihan katolle asti, okei. Saattaa olla pieni kiire. Joo, ei mitään hätää. Joo, vähän lähti. Booger catch! No, yksi naatti vielä jäljellä. Pakko päästä tonnekin talon katolle, nyt se on ainoa oikea paikka taistella. Se oli vähän ehkä ruma. Vähän ehkä rumaa liikettä, mutta tota, minkäs teet? Tässä ei tyylipiste jaella. Tässä. Ja tota noin... drop, sinä. Ja... Olisiko meillä lisää jossain? Kakkossivulla. Hallo? Millä mä pääsen tota noin ne... hiirarulla, kyllä mä sen tiedän. Täällä muuten katto lähti alta. Niin sanotusti katto lähti alta. Onneksi tää nyt on silleen kuitenkin nyt kohtalaisen... Smoothia tää liikehdintä, vaikka tää toki niinku on massapainotteista, että silloin kun sulla on liike johonkin suuntaan, niin se on hirveen hankala. Hirveen hankala enää kääntää omaa liikehdintää mihinkään toiseen, mutta... Mut sit kuitenkin tää tykkää yllättävän hyvin kiipeillä. Kunhan se vaan... Come on. Ehi. It was so close. Pääsin. Sä et pääsin. Okei, that's cool. Shifti on pohjassa. Come on! Just pääsin kehumaan siitä, kuinka hyvä tää mobiilit, kuinka hyvä tää liikkuminen tässä tervanseassa on. Tarvitaan. Poker catch. No, nyt tapahtuu jotain, mitä ei ole aikaisemmin tapahtunut. Mä oon jossain jumissa! Lähtäänkö mä tonne katoon? Siis mä oon kirjaimellisesti nyt jumissa. Siis mä en pääse liikkeelle. Ja sitten katoon. Tän katkoon. Mä taidan kuolla. Okay. Joo. Jollain napilla. Nyt ei aika... Kuolti. Siis se stunlokkas mut. Siihen tuli joku aalto, joka... Mä vaan niinkun... Mä vaan olin. Mä en päässyt liikkeelle mihinkään suuntaan. Hyvin jännä. Jälleen täytyy muistaa se, että me pelataan Very Hardilla. Mä oon täysin unohtanut sen. Ja jotenkin siis niin. Koska tässähän tosiaan tää kuolema ei oo hirveen hyväks. Ymmärtääkseni. Koska saattaa aiheuttaa sitä voidautta. Mutta jos me mennään vaan omaan kurkkuun takaisin. Katsotaan BB. Mä jätän thumbs up.
lähdet antaa sopimusta. Back in business. Jos mä nyt vaikka pääsisin liikkeelle täältä, koska niin kun... En pääse. Tossa ilmeisesti joku niinku tollanen näkymätön seinä, mistä mä en aikaisemmin oo tiennyt, että tässä on tällainen. Jos mä nyt vaan heittelen aatella, se on niinku ihan hyvä. Tää on fuck ääliä. Droppaa se. Ja tota... Nappaa lisää naatta ja... Heitä sitä naamaa. Tai lonkeroa. Tai jonnekin. Hei, kiitos. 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 Catch. Fuck. Mun täytyy päästä pois täältä oikeesti niinku. Jonnekin. Kiitos. Tarvin noitakin. Kiitos. Tää muuten, tää rektaa mut ihan täysin. Siis tää jotenkin niinku stunlokkaa mut tänne. Mä en pysty tekemään mitään ja kun mä olen maassa, niin... Mä en pysty kirjaimellisesti tekemään mitään. Me tarvitaan bloodbacki kiinni. Se ottaa automaattisesti, okei. Okay, okei, okay. Me tarvitaan... Voit sä lähteä liikkeelle? Tää on yllättävän vaikea taistelu, sanotaan näin. Ainakin tälleen tota... Tällä vaikeusasteella. Purskaamalla. Missä menee? Tarvitaan lisää. Kiitos. Ja meidän oikeesti täytyy päästä nyt kyllä jonnekin. Pääs, älä sit pääs. Nyt mulla on vähän niinku... Nyt me ollaan niinku jumissa täällä. Joo. Mä haluat sanoa sitä ylös. Se oli toinen kuolema. Joo. Se vaan niinku me ei pysty tehdä mitään. Me ei pysty tehdä yhtään mitään. Olipa jotenkin nyt kyllä juustonen. Juustonen pomo. Juustonen pomo. Ja mä jälleenkään mä niinku hirveen paljon sellaista negatiivista haluan näille videoille aina syöttää. Kun tää oli vähän sitä samaa keskustelua, mitä viime jaksossa käytiin kanssa, et... Sä et pääse liikkumaan täällä... Oho! Se oli vauvan pylly. Sä et pääse liikkumaan täällä mihinkään ja... Tuo vaan niinku jytää sut päälle ja se stunlokkaa sut ja sä oot siis kirjaimellisesti niinku... Kyvytön. Toki mun pitäis päästä tonne katolle. Sehän niinku optimaalisi, että oot katolla heitä pari kertaa naatilla. Ja kun tota noin niin... Tilanne rauhoittuu, niin vaihat kattoa, tai kun sun lähtee se tota noin, kämppä niin sanotusti alta, niin vaihat toiseen kattoon. Päästäänkö me? Nice. Booger catch! Missä on naapurikatto? Siinä ilmeisesti rakentuu meille naapurikatto. Paitsi se kerkes jo. Ja mitä olkaimista kiinni ja jos mä pääsen tonne, mä yritän hyppiä mahdollisimman epätoivoisesti. Ei tästä ei tule kyllä yhtään mitään tästä. Nice. Paitsit sit sä... Mä en tiedä mitä tapahtui sit. Mä ei päästykään sinne. Sä olit jo siellä, sä vaan niinku tipuit alas. Onko meillä lisää? On. Go. Climb. Ja nyt mä taas yritin heittää, mutta
katu perinteen. Naapurikatto! Nice! Juuri niinku Sam Porter Bridgesille kuuluukin. Jos me nyt saatais pidettyä tämän kattopeli silleen niinku semikondiksessa, niin musta tuntuu, että tää vois olla ihan hyvä. Mikä on seuraava katto? Siellä on mun kamat, by the way. Se ei tiedä, että mä oon täällä, mä tiedän, että se on siellä. Hooker catch! Come on. Se tulee sieltä. Mistä tulee? Ei mitään haju. Se vaan mursi tämän, mutta onneksi oli vieressä tuo. Nyt me tarvitaan. Me tarvitaan muuten naatteja myös, koska meillä ei taida olla niitä. Meillä ainoastaan... Siellä on naatte. Älä viit. Sam, hei, voit sä nousta oikeesti ylös? Nyt on niin sanottu tilanne päällä. Bebe, mitä hätä? Tää on jokseenkin vielä hallinnassa. Jokseenkin vielä. Sä et sitä pudottaa missään vaiheessa. Tääkin lähti putoamaan. Unlucky. Seuraava talo on siellä. Tuntuu, että me ollaan käyty tää aikaisemminkin ja sä et pääse sinne, että sit mä jäin jumiin. Jee. Mitä sä teet tossa vaiheessa? Tällä retorinen kysymys. Ja nyt me ollaan Stunlogissa. Me ei päästä tästä ylös, koska on niin sanottu tilanne päällä. Vielä mitä? Ottaisitpa kiinni siitä, se olisi super nice. Go. Heittele vaan nyt. Ja sit meet sinne ja otat oman bloodbackin tai jonkun bloodbackin ja lisää naatteja. Ja nyt otetaan vähän etäisyyttä tähän tyyppiin. Okei, siellä on seinä vastassa. Eli näkymätön seinä. Eli ollaan taistellut areenan ulkoreunalla ilmeisesti. Droppaan ne. Lisää naatteja. Ja mä lupaan teille kyllä, että siinä vaiheessa tosiaan, kun ruvetaan saamaan enempi gieriä, niin tästä tulee tosi paljon mielenkiintoisempaa tästä. Mä mietin, onko meidän bloodback-tilanne mikä. Siis kaikki on tyhjät. Eli me tarvitaan niitä lisää. Voinko mä sillä nyt pitää pohjasta nappia? Voin. No ihan kaikki. Me tarvitaan bloodbackeja by the way nyt kyllä. Aika moista. Moista vauhtia. Äläpä. Come on. Me ehkä ollaan katolla. Tämä oli vähän kiusallinen tilanne. Tehdään tää, me ollaan katolla. Kaikki on hyvin. Ja kun tässä on vaan joo, nyt on niinku se ongelma, että nuo tosiaan vaatii verta, nuo granaatit. Nyt... Kiitos, mutta mikäli sinulla olisi heittää minulle hieman verta. Toki meillä on siis niitä tota noin niin... Nekin on kaikki granaatteja. Oho! Sehän lähti vauhilla. Me ollaan superkevyt tällä hetkellä. Okei, eli meillä on näitä etania siellä. Kiitos. Saadaan tästä verta kyllä. Aika hyvä määrä itse saadaan verta. Se oli ainoa etana mitä meillä on. Ihan tosi.
Meillä ei ole myöskään niitä granaatteja nyt, koska ne on kaikki jossain jäänyt. Ovat jonnekin jääneet. Siellä on Bloodbacki. Se ei hypännyt. Hieman harmillista ehkä. Hieman harmillista. Pääseekö siitä? Ei tietenkään pääse. Kiitos. Otas siitä sellainen mukaan. Ekuippaako se saman tien automaattisesti? Se on. Mihin se meni? Se meni sinne. Ja nyt ne granaatit olis enemmän kuin tarpeen. No taitaa olla mun mielestä niinku tyhjiä tuolla. Siellä on Bloodbacki. Mä voisin melkein ehkä jopa hakea sen. Löydetäänkö me täältä mistään mitään? Ai luoja. Me tarvitaan sitä kummituksia. Some ghost people, koska nuo kaikki nyt on vaan niinku tyhjiä. Ne on mun tyhjiä juttuja. Paitsi, että siellä on mun... Siellä on mun... Nice. Ota vaan kyllä. Eikö ne ykköses? Mä oon tainnut ladderikin mukaan. Kato nyt, rupes lyyti kirjoittamaan, kun rupes naatteja löytyy. Se on... Se on siellä, okei. Okay. Pääsinkö mä siihen katolle? Anna mun tulla siihen. Mä en tiedä, tietääkö se, missä mä oon, vai niinku... Otakko siitä? Kiitos. Kiitos. Herran jumala, että meillä on kyllä niinku... Okei, tää talo lähti auki. Kämppä lähti alta. Moi! Sä oot siinä. Haluut sä... heittää sitä granaatilla? Sekö kuoli? GG! Ekalla. Kengäki hajosi. Ihan brand new kengät, ne on nyt Brits. Huhhuh. Siis nää BT-taistelut kyllä tulee paranemaan. Ne tulee kyllä paranemaan, mutta... Ne on vaan tässä vähän kömpelöitä alkuvaiheessa, koska sulla ei oikein oo mitään työkaluja niitä vastaan, muuten kuin niitä granaatteja. Toki me oltais voitu koittaa noita meidän omia kakkagranaatteja, koska ne toimii. Mun mielestä ne taas toimii enemmän niitä kummituksia vastaan. Se, joo, mä myönnän sen. Muutama kuolema tuli. Mut se, että miten nuo käytännössä tarkoittaa. Miks täällä on Half-Lifein logo? Mä tykkään siitä. Be proud, my friend. Emily's still waiting for you in the west. So much, Karelia, Cairo, Shirilar. We're just getting started. Voi luoja tota mun reppua taas, tää on niinku miten sattuu. Miten sattuu rakennetta? Siis kui paljon me saatiin tästä? Kyllä varmaan tää on 14 kiloa kiralia. Joo. Mitähän siellä on? Nyt maistuisi kyllä, täytyy sanoa, että yksi Monster Energy Drink. Tällaisen taistelun jälkeen, niin nautin aina kulauksen Monster Energy Drinkkiä. Ja nopeat kattoo nuo itemit, mitä nuo... Eikä ne mitään tärkeä, ne on jotain mun droppaamia roskajuttui. Sä oot equipped, sä oot siellä. Siellä on granaatit, siellä on niitä ex-granaateja, container-spreitä. Täällä on lisää granaatit. Kai se on ihan hyvä määrä. Mutta yhden Bloodbackin mukaan. Selkeä vaan. Bones.
älytön taistelu kyllä, etten sanois. Herranjestä, kakkosessa ei ole mitään, okei. Okay. Eli ykkönen ja kolmonen on ne jutut. Mitä nelosessa on sitten, siellä on niinku vaatteet, siellä on Ludens, aurinkolasit. Niitä me ei tarvita tässä vaiheessa. Gonna catch a ride on that boat, Sam? Before you do, be aware that you'll have to leave behind any cargo you haven't gotten around to delivering. It'd be a shame to abandon something important, though, especially if you were close to finishing a run. My advice, put that stuff in your private locker in Port Knot City. Or, if you're feeling responsible, you could just delay your boat trip until you've tied up loose ends. It's your call. Joo, eli siinä oli kans vähän me tullaan kyllä pääsen tänne takaisin, mutta tota noin, oli sitä mieltä, että nyt on hyvä hetki tehdä loput asiat tällä alueella, niin kun lähdetään eteenpäin. Meillä on kyllä kaikki hoidettu mun mielestä. Toivottavasti me päästään tästä meidän repusta eroon. Koska tää on vaan niin koomisen näköinen, kun niin paljon tavaraa. Mut joo, se tosiaan oli tota noin niin Higgs. Troy Bakerin tähdittämä. Mystinen maskinaamio. Mies. Mä en muista yhtään, onko sitä kuinka paljon esitelty meille tässä pelissä vielä. You came through then. I don't break that easy. Name notwithstanding. You saw that asshole too, right? Higgs. He's the leader of a separatist group. Seemed to me like he was controlling that BT. That's a level 7 for you. Higher maybe. Seems like you know a lot about him. Used to work together. Guess you could say we had a contract. You did business with terrorists? Whoever pays, huh? He wasn't like that back then. So what's your angle? You want to save the world or you want to fuck it all up like him? I wish I just wish things were different, all right? Here's all right. Ihan tyylikkään näköinen potski. Fragile Express. Don't worry, she still floats. Come on. We're the only cargo left. Episode 3. Fragile. Ja mun mielestä olisi tosi siistiä kyllä niin kuin tää kääntyisi TV-sarjaksi aika pirun hyvin. Ja just nimenomaan niin kuin episodit olisi niin kuin, tai ehkä jopa useampikin episode olisi tavallaan niin kuin aina hahmokohtainen tollain niin kuin. Mut voisi olla mielenkiintoinen kyllä. Ja kun tässä on ollut kuitenkin noita elokuvapelejä. Pelielokuvia. Anteeksi, näinpä. Niin. Taas mieluummin ottaisi ehkä monista peleistä sarjan kuin elokuva. Kerkeä sitä maailmaa rakentaa ja hahmoa rakentaa enempi. Death Stranding voisi olla tosi mielenkiintoinen kyllä sarjana. We should get there tomorrow. Ja mä tästä lähdenkin. I told you before, Sam. The past just won't let go. Listen, I have something to ask of you. It has to do with that asshole.
Hicks. Tämä on vetänyt pitkään päivään. Uni tulee helposti. Voi Norman. Do you remember? It's almost time to go, Sam. I had no idea until you told me. No idea that I was alive. Living is no different from being dead if you're all alone. Poor mom. I don't want to go home. I don't want to go home. Here. It's a dream catcher. Wear it when you sleep, and I'll keep the nightmares away. I'll always be with you. Did you forget how to go home? Come on. I'll take you halfway. And then you can do the rest by yourself. Better now? I'll be waiting for you on the beach. Come and find me. We used to play together a lot in this place. You brought me here. I couldn't make the trip on my own. So long as you have a body to return to, you can't come and go as you please. So you can't just come back east through here? Not until you make us whole again, Sam. I'll be waiting for you on the beach. Come and find me. Okei, nyt ollaan täällä taas. Mä en tiedä, kuuluko äsken. Täytyy sen verran sanoa, että mulla Windowsin uusin päivitys on jotenkin vetänyt kaikki audiot vähän sekaisin. Ja mä oon niitä tässä laittanut kuntoon. Tuossa äsken tosiaan välinäytöksen myötä taisinkin sanoa, mutta jotenkin taas näytti nauhoitusohjelma, että se ei ole mikrofoni poiminut mitään. Joten Discordi-ääniä tuli pikkasen läpi, pahoittelut siitä. Laitoin nyt hiljaiselle myös Discordi. Mutta joo, lähdetään eteenpäin. I don't know how you sleep. Need to pick me up? Hmm.
Welcome to Lake Knot City. Lake Knot City. What? Nothing. Let's go. Ja nyt mulla on hirveä psykoosi päällä. Mä taisin jotain mainita tossa äsken tovi sitten, mut mulla taisi ilmeisesti mikrofoni olla mutella, koska mulla on edelleen routingit vähän sekasin tossa ton päivityksen jälkeen. Mut mä nyt en oo ihan täysin varma, että tuliko se läpi, sanoinko mä sen silloin vai sanoinko mä sen... No joo, ehkä unohdetaan se. I'll leave these up to you. The dispatch terminal is up ahead. In the meantime, I've got some business to attend to. Later, alligator. Ei kukaan saa. Later, alligator. Mut hei, sit ollaan uudella alueella. Meillä on yksi itemi mukana. Mikä tuo on? Siinä onko meidän kaikki jutut on siinä? Eikö mitä meidän pitää viedä näin jonnekin? Deliver artery 3 containers to Lake of Slay. Okei. Okay. Siinä on meidän jutut sitten. Okei. Okay. Kiitos peli kuitenkin, kun järjestit ne siihen nätistä. Ei mitään. Ruvetaan lyömään. Vielä viimeinen. Come on. Yes. Yes. Very good to go. Very good to go. Siellä on metalleja, otetaan nekin mukaan ehdottomasti. Tar sample. Kyllä nyt kaikki napataan messiin. Saadaan tota noin ne... Paljon meillä on? Eihän meillä homma eikä mikään vielä. Nyt varmaan joutuu ottaa itseasiassa kyllä. Mennäänpä inventorin kautta. Equin inventori. Ja auto arrange. Musta tuntuu, että kaikista paras ehkä näin. Kaikista paras näin, niin saadaan sen hyvä tasapainoinen juttu. Täällä rupeaa, oliko aikaisemmin noita, kyllähän näitä XL-paketteja on myös ollut. Joo, jotka painaa aika pirusti. Nyt tässä ei taas mitään järkeä, miten tää kantaa näitä. Ja vähän louroa riisoimaan taustalle. Tää kyllä niinku sopii tän bändin biisit tähän peliin aivan täydellisesti. Siellä on lisää kaikkea juttuja. Ei me nyt ihan kaikkea voida kantaa perille, vaan voidaanko? Kuinka pitkällä meidän täytyy mennä? Tänne ylös. Nuo saa jäädä tonne, sori. Alright, alright. Eli sinne sukelletaan. Mä muistan, onko tuo tavalla, että ton toisella puolella on tää maailma, vai onko se tuolla? Se taitaa olla tuolla. Joo, ei me tonne varmaan kyllä mennä. Tää päästä. Päästä. Tää on haasteellinen alue tää. Kyllä tää on tosi paljon ankaraa maastoa, mutta tää on myös se alue, missä sitten enempi tää yhteisöllisyys vähän niinku herää henkiin. Ja musta tuntuu, että tämänkin pelailun aikana me tullaan kyllä tekemään yhteistä hyvää. Toivotaan, että ihmiset on tehnyt myös meille yhteistä hyvää. Ja täällä on todella ankaraa maastoa.
Se, että saadaan moottoriteitä aikaiseksi, niin se auttaa elämää oikeasti todella todella paljon tällä alueella. Mut palautetaan nää ja katsotaan mikä meidän tehtävä täältä täällä rupeaa olemaan. Ja itse asiassa rupeaa jaksokin hiljalleen kyllä sitten täyttyä. Täyttyä, kyllä. Activate the terminal, make a delivery. Ota Lost Cargo ekana. Ilmeisesti ne on nää kaikki. Niin onko se vaan näin? Joo, return, kyllä. Ja sit meillä on niitä metalleja, resineet sun muita kaikkea, mitkä pitää kans lyödä sen. Joo, ei mitään, nää on lähestulkoon ilmaisia. Jos jonkunnäköisen palkkion saan, niin olen tyytyväinen. Skipataan nää. Me edelleen meillä taisi olla, meillä on Tar Samples ja Ornaments ja sit jotain tuuleen. Tää nyt vietiin, mutta oli viime kerralla pikkasen puhetta. Ja oli siis edelleen pelailu alussakin ihan niinku puhetta siitä, että jotta ehkä vähän saataisiin enemmän Loresta kiinni, niin jopa niinku luettaisiin nämä itemit, mitä varsinkin niinku päätehtävät käskee meidän viedä paikasta A paikkaan B. Niin ehkä vähän enemmän ymmärtäisi sitä mutta sitten taas kuten tuli myös sanottua siitä, niin eipä se postinjakajakaan tarkistele niitä pakettien sisältöä siellä hirveän. Tai uskoisin ainakin näin, että ei tarkistele, eihän sitä koskaan tiedä. Tylsinä hetkinä vähän repii siellä verkkokaupan paketteja auki ja katsoo mitä löytyy. All clear. Not picking up anything unusual. Cargo looks great too. Been a while since we got some of this stuff. Nice. Ja ilmeisesti me saadaan tää alue myös nyt sitten osaksi Chiral Networkia. Tästä ei voi saada muuta kuin S. Keramics can be used all UCA-affiliated facilities. Selvä homma. Anna meille tähtiä. 2,5 tähtiä. Viis yhdeksän, eli expert handleri. Sorry for the hassle. Can't be too careful these days. Oh, we heard you were carrying a cupid. That right? That's right. You're clear to link us up. Yay! Tervetuloa. Chiral Network. Päästä printtaamaan asioita tuon puoleen. Mikäli mä olen nyt oikein ymmärtänyt, että kyllä mä uskon, mä ymmärtänyt oikein. Kyynelhän siitä tulee. Ja se on nyt meillä mukana verkossa. Tonne vanhalle alueelle jäi kyllä mun mielestä jotain alueita, mitä ei saatu verkkoon. Smoke Emitin decoy cargo. Okei. Okay. This area is now connected to the Chiral Network. Long time coming. We won't hold anything back. Capital Not City will get everything. If all this info sharing makes everyone safer, I'm all for it. You can bet I'm not the only one here who feels that way. I suppose it was better when Bridges 1 first came this way. At least I don't remember terrorists and BTs making our lives difficult back then. Well, be careful out there. The world's not what it used to be. And thank you. Finally made it past Ground Zero, Sam. Ground Zero, Colonel. Well, thank you. Koima ei pääse irti. MGS-osta ikinä. When we first came through, it was different. Peaceful. The three cities out there, Lake, Middle, and South Knot, were all on board with our plans for reconstruction. Fragile Express was contracted by all three and kept supplies moving and people connected. But that all changed a year ago, when the Separatists carried out their attacks. One took out Middle Knot City. They detonated nukes from the old days. Half of South Knot City went up in the other. Casualties were devastating.
Bridges doesn't have the resources to link up the remaining cities on its own. We need to secure the support of everyone, even those who want nothing to do with the UCA. Impossible as that may seem. The situation has changed dramatically since Bridges 1 first went west. The destruction of Middle Nod in particular forced us to adapt a new strategy. It's like Amelie said, we don't have the time or resources to construct another Nod on that scale. That's why we've taken to cutting deals with preppers and the like. Our only recourse is to utilize their shelters to bolster the strength of the network. It takes a special kind of person to live out here on their own. The kind that'll tell us to fuck off if we ask them to join the UCA. Sepa. Oh, we know. No one's expecting them to say yes up front. But even if they don't like dealing with most people, they got on okay with Fragile Express. Don't tell me. You want us to use her credentials to get in good with them. Bingo. She's agreed to it, too. And in exchange, she gets... nothing, really. A chance to get back at Higgs, I suppose. I can't blame her for wanting one. He took everything from her and then some. Time heals some wounds, but... not hers. The work ahead won't be simple or easy, but it needs doing. Get some rest for now. We'll talk more later. Selvä homma. Eli tosiaan silloin jo ensimmäinen porukka, kun tuli, eli tämä Amelien porukka, niin ne ilmeisesti sai just tämän Lake Knot Cityn, Middle Knot Cityn ja South Knot Cityn aika hyvin niin kuin yhdistettyä. Ne oli niin kuin iso kolmikko, jossa sitten Fragile Expressi jako tavaraa siellä täällä, kunnes sitten tuo Higgsin ohjaama, johtama porukka, terroristiryhmä, aktivoi vanhoja ydinohjuksia ja ne räjäyttivät Middle Knot Cityn kokonaan pois. Siellä on pelkkä kraateri jäljellä ja samoin tästä South Knot Citystä ilmeisesti puolet, kun se sanoi, että räjäyttivät. Taas ollaan rannalla Amelien kanssa. Pikku poika. Here. For me? It's called a keeper. It means not in old words. You can also use it to count stuff. I add a knot when I make a friend. Okay. Then how about I add another knot every time I see you? This must be very important to you if you were able to bring it here. Very special. It is special. I made it for you. Varmaan sä oot tehnyt tollaista kultajuttua. Nyt mä en usko hetkeäkään. Something to eat? Mee nyt niitten matojen kanssa. Mä vaan kokeilla mun tarjoa. Something to eat? Ask your boss man. No. I mean, why are you here? Got a delivery for a porter. You're gonna need this on the road ahead. This will ID you as an associate of Fragile Express. It's woven from my blood and chiral crystals. Think of it as a kind of bond. Preppers around these parts won't give you trouble so long as you've got it. We were the only people making deliveries out here. This was our territory. Until Higgs fucked it all up. Me, the Express, our reputation, all of it. And now you want to fuck him back. On your own. I'm not on my own. The cave, Port Knot City, next to your bed. So far apart, yet somehow we keep meeting? All that BT country in between where I should have been caught in a void out. Yet here I am. Here I am. You can use the beach? I have a beach. You've got yours. I've got mine. I use it to jump across space. I can't conjure up BTs the way Higgs can.
But I can go after him. Chase him to the beach. Problem is, everyone's got their own way in. I'm only allowed to pass through the beach I know and understand. I'm sure you've heard the term multiverse. Nyt mä en tiedä syviä väsin. You all right? The jumps take a lot out of me. Suck my blood dry. Voi vaan flexailla noilla hypyillä tosta ja randomista ja tietää, että ne satuttaa samalla. You're going to Edgenot City, right? Place is full of terrorists. But if you're dead set on it, then you're gonna have to deal with Heek sooner or later. Look, I make deliveries, killing monsters and terrorists. It's not what I do. What if we did it together? I could use my power to help you. We don't have to want the same thing to be on the same side. I could send you across my beach to any place the Kyrellians think enough. Any place connected to the Chiral network. What do you expect in return? I expect you to think it over. Here. Call it an incentive. And call me if you need me. This will keep us connected. See you when I see you. Eikö tuokin ole MGS4-osasta? Ei, kun se on I have eyes on you. Joo, jotain tällaista. Fragile Jump saatiin uusi tollainen ominaisuus, voi tästä katsoa. Fast Travel Jumping with Fragile. Energy Distribution Center or Safe House within Area Covered Chiral Network. Eli ilmeisesti, jos on alue Chiral verkossa, niin Fragile myötä päästään sitten hyppäämään, fast travelämään paikasta toiseen. Saatiin uusi tollainen rannekoru, minkä myötä ilmeisesti, koska Fragile on hoitanut kaikki kuljetukset tällä alueella, Bridgesi ei välttämättä hirveän oikein tiedetä kautta luoteta, niin tämän myötä me saadaan sitten näytettyyn tälle asukkaalle, ketkä täällä on, että ollaan Fragilen hommissa myös, tai Fragile on antanut niin sanotusti siunauksemme meille. Ja ensi kerran, kun pelataan, niin lähdetään katsoa, millainen tämä maailma täällä on. Tämä on aika karu tämä uusi maailma, mutta eikö me varmaan sieltä selvitä. Ja lähdetään tekemään hommia ja katsotaan, mihin tarina meidät johtaa. Ilmeisesti Fragilen kanssa nyt ollaan vähän niin kuin kimpassa taistelussa Hicksia vastaan ja näitä terroristeja vastaan. Ja sinne Edgenot Cityin, se on se meidän määränpää, missä Amelia myös sitten on. Ja se, miten me sinne päästään, niin kai me kävelemme, ei se muu auta. Mut hei, kaikki nää tulevissa jaksoissa. Kiitoksia aika paljon seurasta. Mun nimi oli Merkur, tämä oli palanen Death Stranding ja pitkästä aikaa tämän pariin toivottavasti tullaan palaamaan tuolta pikaa uudemman kerran. Kiitos, että katsoit jaksot. Nähdään seuraavissa tulevissa jaksoissa. Vietähän oikein loistava päivä juuri sinä upea, kaunis yksilö siellä. Ja tosiaan nähdään tulevissa videoissa. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!